Moi! Se, mitä hei kuvasta just nyt näet, ei ole se, mitä tämä yhtiön kokonaisuudessaan. Paragraphi Oy työllistää tällä hetkellä 10 henkeä. Mä oon yksi niistä. Mun nimi on Tuomelan Katariina. Oon yhtiön toimitusjohtaja ja osakas. Ja mun ympäriltä puuttuu nyt se meidän tiimi. Se meidän yhtiön ja liiketoiminnan mahdollistaja. Ne, jotka tuottaa työelämäpalveluita meidän asiakkaille, jotka tutkii juridiikan alaa ja haluaa olla tekemässä uutta ja muuttamassa tätä kokonaisuutta. Me ollaan toimittu alalla jo yli 40 vuotta ja Paragraphi ei missään nimessä ole mikään perinteinen rekrytointifirma. Se, mikä erottaa meidät muista, on meidän spesifitoimiala ja se, että me tutkitaan tätä tulevaisuuden työelämää. Me halutaan olla jo edelläkävijöitä, eikä vasta vaan niitä, jotka seuraa perässä ja katsoo, mitä muut tekee. Eli tämä ennakoiva muutosvoima on se, joka draivaa meitä eteenpäin jatkuvasti tässä meidän päivittäisessä työssä. Meidän yhtiön tavoitteena on tuplata meidän liikevaihto seuraavan 3 vuoden ajan. Tämä tarkoittaa sitä, että meidän on myös tuplattava meidän henkilöstömäärä, joka mahdollistaa sen, että meidän innovaatiot ja meidän ajattelu ja se liiketoiminnan jatkumo eteenpäin katsoen kasvaa myös samalla tavalla, miten se on tähän asti myös kasvanut ja toivottavasti vielä yhä eteenpäin pyrkivämmin. Meidän tavoite, meidän hullun rohkea unelma on muuttaa tätä juridiikan alaa. Me halutaan olla tällä alalla paras toimija, joka myös tuottaa vastuullisia palveluita meidän asiakkaille. Kaikille, jotka rekrytoi nyt ja tulevaisuudessa juridiikan alan osaajia.